Monesti muotoilua pelätään ja ajatellaan, että se on jotenkin hillittömän isoja kustannuksia tuova projekti. Se voi olla myös niinkin, mutta monesti ihan pieni visio tai tökkäsy johonkin suuntaan saattaa parantaa sitä yrityksen tuotetta merkittävästi. Ja kuitenkin jos sun firma valmistaa jotakin tuotetta, niin eikö se ole parempi, että se tuote on hyvälaatuinen kuin että se on jotakin vähän mitä sattuu. Me on saatu tänään vieraksi Kanttia kakkosesta Markus Haapsaari, muotoilu- ja modulaarisuuden asiantuntija. Tervetuloa. Kiitoksia. Joo, Kanttia 2 arkkitehtitoimisto. Suunnitellaan ammattiasiakkaille, pääasiassa isoille rakennusliikkeille ja kunnille, kaupungeille rakennuksia isosta mittakaavasta pieneen mittakaavaan. Miten kuvailisit muotoilufilosofiaa? Se on lopulta aika yksinkertainen asia. Muotoilulla pyritään saamaan parempia tuotteita. Vastakohta sille olisi, ettei muotoilla ollenkaan, lyö sattumanvaraisesti vaan jotakin tavaroita kasaan ja toivotaan, että siitä tulisi jotakin käyttökelpoista. Toisessa päässä taas pyritään luomaan arvoa sillä tuotteella. Käytännössä itse ajattelen sillä tavalla, että siinä on 3 asiaa, mitä pyritään korostamaan. Kauneus, kestävyys ja käyttökelpoisuus. Riippuen vähän tuotteesta, mitä panostetaan milloinkin enemmän. Ja sitten niiden vastapuolella jakajana on kustannukset, joita pyritään taas sitten pienentämään. No sitten modulaarisuus. Miten modulaarisuus näkyy muotoiluprosesseissanne ja mitä etuja se tuo? Yksinkertaisesti muotoilu on tuotteen määrittelyä mahdollisimman hyväksi ja modulaarisuus on taas sen tuotteen sisään suunniteltu muunneltavuus. Jos ajatellaan muotoiltua tuotetta, se voi olla vaikka lusikka tai kahvikuppi tai mikä tahansa tuote, jota monistetaan, mutta se on aina se sama. Nyt sitten modulaarisuus mahdollistaa sen, että tässä tuotteen sisällä voi olla valintoja, niin kuin vaikka auto. Sä voit valita siihen värin, sisusta värin, renkaat, vanteet, eri moottorin ja ison määrän lisävarusteita. Kun suunniteltua tuotetta voidaan toistaa monta kertaa, niin silloin sen tuotteen suunnitteluun pystytään pumpata paljon aikaa ja rahaa. Eli nyt me saadaan huipputuote, erittäin toimiva, kestävä, käytännöllinen, kaunis, mutta tuotannon kustannukset pystytään tiputtaa samalla alas. No esimerkiksi ollaan kerrostalojen modulaarisia kylpyhuoneita suunniteltu. Vaativat ja tarkkuutta edellyttävät työvaiheet pystytään tehdä kuivissa sisätiloissa monistettavasti. Rakennusaikataulua saadaan lyhennettyä, kun ne yhtä aikaa kun rakentuu runkotyömaalla, niin pystytään jo kylpyhuoneita valmistamaan tehtaassa. Ja tuossakin se suunnittelutyön kustannus suhteessa siihen voitettavaan kustannuksen tai säästettävän kustannuksen työmaalla niin on varmasti aika pieni. Joo, sillä ei käytännössä ole hirveästi merkitystä. Minkälaisia haasteita ja mahdollisuuksia näet rakennusalalla muotoilun suhteen ja miten te olette vastannut niihin? Muotoilu ja arkkitehtisuunnittelu periaatteessa eroaa sillä tavalla, että kun tehdään muotoilua, pyritään tehdä toistettavia tuotteita. Ja yleensä arkkitehtisuunnittelussa lähdetään aika puhtaalta pöydältä. Ja muotoilun tuomisesta arkkitehtuurin tai sen ajattelun ja prosessien tuomisesta arkkitehtuurin ja rakentamiseen voitaisiin saada tosi isojakin hyötyjä kustannusten, laadun ja kaikkien mittareiden näkökulmasta, mutta ehkä isommat haasteet on siinä, että rakentamisen kulttuurissa ei ole totuttu näitä työkaluja käyttämään. Nyt sitten, että jos on pieni yritys, aloitteleva yritys, jolla on pienet volyymit, niin kannattaako käyttää muotoilua? Niin kannattaa, mutta sitä ei välttämättä tarvitse vettää niin pitkälle ja käyttää niin isoja pääomia ja investointeja sen muotoiluprosessin vetämiseen. Monesti muotoilua pelätään ja ajatellaan, että se on jotenkin hillittömän isoja kustannuksia
tuova projekti. Se voi olla myös niinkin, mutta monesti ihan pieni visio tai tökkäsy johonkin suuntaan saattaa parantaa sitä yrityksen tuotetta merkittävästi. Ja kuitenkin jos sun firma valmistaa jotakin tuotetta, niin eikö se ole parempi, että se tuote on hyvälaatuinen kuin että se on jotakin vähän mitä sattuu. Sitä on mukavampi tehdä, siinä on paremmat katteet, se menee paremmin kaupaksi ja sä voit olla ylpeämpi siitä. Sä oot hyvin läheltä nähnyt tämän muotoilun etujen maailman, niin miten se siihen, että uskalsitte lähteä tekemään muotoiltua tuotetta Volterilla, niin on vaikuttanut? Teollisen muotoilun hyödyntäminen on ollut varmasti tärkein yksittäinen asia tämän meidän voimalaitostuotteen menestykseen. Ja se on tuonut paljon enemmän hyvää kuin mitä on osattu kuvitella alun pitäen. Eikä on 2014 keväänä saatiin Mustosen Anssilta sketsi tästä voimalaitoksesta, että miltä se voisi näyttää. Ja sen pohjalta lähdettiin tekemään suoraviivasti se suunnittelu valmistusta varten. Ja oli tosi nopea prosessi. Se oli muutama kuukausi, niin meillä oli valmis tuote olemassa. Mutta päästiin vientimarkkinoille ja myytiin 140 sitä ensimmäistä muotoiltua versiota 12 maahan. Ja mun mielestä on aika turvallista sanoa, että se on ollut historian paras päätös tuotteistuksessa. Teillä oli silloin, mä muistan siihen aikaan, niin teillä oli ihan huippuisen teknologia, mutta vähän samalla tavalla, miten rakentamisessakin, ne joka laitos oli yksittäinen erillinen projekti, vähän niin kuin yksittäinen erillinen rakennus. Sitten te uskalsitte hypätä siihen muotoiluun ja tuotteistamiseen, ja se avasi sitten vaikkapa valmistukseen ja alihankinnan näkökulmasta ihan uusia ovia.